Ha! Huh! Ha! Huh! Hei! Mitä jääpä duunaa? Mä treenaa! Mitä? Reiska tosta niis keikalla! Älä! Lähe pykälä! Ehdottomasti! Ensin oli sana, sitten tuli rummu. Elvis keksi seksin, täältä tuli kommu. Kun konkurssit pienemmän, ne pari suhteet, vaan vahvimmat on täällä selvinneet. Sä et osaa mitään! Ykka! Vai mitä se meni? Vittu! Anna mennä!